Tervetuloa taas Tupun puutarhaan. Tämä video on sitten semmonen minun tyypillinen pihakierrosvideo. Ja tällä videolla käydään myös läpi, miten kävi niille 62 kasville, jota viime vuonna istutin uusia kasveja pihalle, niin mitenkä niille kävi. Ja pikkusenhan me tässä sivutaan myöskin, mitkä on tämän hetken näyttävimmät kukaat, mitkä alkaa kukkimaan, mikä on loistossaan, ja varmaan pikkusen käydään myös sitä tällä videolla, mitä minä olen suunnitellut taas uutta. Mutta lähdetäänpä kierrokselle, mitä pihallani tällä hetkellä on. Tervetuloa katsomaan. Tätähän minä nyt käytän vähän tämmöisenä muistilappuna. Mulla on tämmöiseen vihkoseen kirjattu kaikki, mitä on tälle pihalle istuttanut. En ole laskenut, miten paljon mulla kasvia kaiken kaikkiaan on, mutta paljonhan niitä on. Ja osittain voisi sanoa, niin kuin moni varmasti tämmöinen kotipuutarhurikin, niin luulee, että joku kasvi on kuollut ja istuttaa jotakin päälle ja sittenpä sieltä nouseekin se kasvi, jonka luulee kuolleen. Niin on käynyt minunkin pihassa monelle kasville. Ja sitten mulla on säilyttänyt nämä kasvien mukana tulevat vyötteet suurimmalta osalta ja osa, mitkä on sitten semmoisia jakotaimia joltakin toiselta puutarhaharrastajalta, niin niistähän mulla ei sitten tietenkään näitä vyötteitä ole. Mutta voidaan lähteä kierrokselle tuolta etupihalta. Katsellaanpa, mitä siellä on uusia kasveja viime kesältä ja mitenkä niiden kanssa on käynyt. Tässä etupihan istutusalueellahan uusia kasveja on pikkutalvio. Tämä on jakotaimi toiselta puutarhaharrastajalta. Näitä on mulla tässä 4 tainta. Ja tämähän on semmoinen takuuvarma. Moni varmaan siellä toisella puolella ajattelee, että se sitten leviää joka paikkaan, mutta se on tässä näin tässä reunassa ja ruohonleikkurihan rällää tällä puolella, että se ei pääse sitten tuonne nurmikolle, mutta tässä on talviota 4 tainta ja sitten on tämä seppelvarpu. Tämä on kanssa puutarhaharrastaja ystävältä niin saatuja alkuja ja niitä on täällä reunassa ja ajattelin, että ne voi lamota tuonne ojanvartta pitkin sitten nuo. Niitä on täällä useammassa kohdassa. Aika kivan näköisiä on nämä seppelvarvut. Ja nehän on isona massakasvustona, niin tosi kauniita. Mullahan tässä vähän on sitä sun tätä, enkä ole vielä päässyt oikein tätä etupuolta tästä istutusalueesta käymään läpi, mutta siellä on seppelvarpu. Se on tähän uusi kasvi viime vuodelta ja kaikki nousi niistä. Tästä juuri tarkistin vähän vihkosesta, että mitä on tällä alueella semmoisia kasveja, mitkä on uusia. Niin täällä on ihan uusi kasvi, on tämmönen. Ei ole vielä kukalla, mutta noussut kyllä. Elikkä laukkoja. On tämmönen laukka asureum. Näkyykö se mitenkä siinä? Niin tätä mulla on 30 istutettu tähän. Ne on tämmösiä nousee täältä. Tämmösiä hentosia laukkoja ainakin tässä vaiheessa. Ja niitä on se 30 tässä. En muista kitkinkö siitä silloin alussani pois noita laukan varsia nämä.
Niin me ei vielä kukin, niistä pitäisi tulla sininen laukka, semmoinen vaaleansininen. Ja enpä tiedä, mistähän minä olen saanut tuommoisen kasvin. Vähän veikkaan, että tämä on kanssa kuuluu näitä 62 kasviin. On ehkä valerianan siemeniä tullut, ne ei ehkä noussut tänne. Mutta sitten tämä on ehkä se Kanadan vuokko, mikä on sitten mahdoton leviäjä tai joku muu. Niin tämmönen lehdistö. Minäpäs näytän ihan lähikuvaa siitä. Niin mikähän kasvi tämä siemeniä on varmaan jostain mukana niin tuonut, en muista harrastajalta. Tästä löytyy tämä kasvu tuossa kuuliljan luona tuohon. Näitä on tuolla, minä olen kylvännyt varmaan siemenet niin tuonne syysleimujen luokse tuonne taakse. Ja niiden juurella on aika paljon. Onkohan tämä se Kanadan vuokko? Voi että kun se on sitä arovuokkoa. Arovuokkoa istutin sitten sinne mökin pihalle ja se nousi, se oli kanssa uusi kasvi. Niin mökin siellä varaston luona niin on se. Mutta tuo on kyllä semmoinen seurattava kasvi, mikä siinä sitten on. Ja tällä puolella. Täällä uusia kasveja löytyy useampi. Mulla on tässä ihan penkin reuna kasvina tänne eteenpäin, niin kuin tuonne noin. Niin tässä on rönsyansikka ja siinä oli hirmu hyvät taimet. Nämä on jakopaloja puutarhaystävältä ja ne on hirmu hyvin saaneet jo siinä sitä omaa alaansa. Ei ole mennyt kauan. Mulla on tuolla vähän toisessa kohti joskus aikaisemmin monia vuosia sitten niin saatua rönsyansikkaa. Ja ne kituu, mutta tämä oli varmaan oikea paikka ja sitten myös niin isot taimet. Sitten mulla on myöskin täällä niin Grönlannin hanhikkia. Se on tämä tässä. Ja se kukkii tuommoisin hentosin valkoisin kukin niin kuin tuolla, kun se näkyy kukka. Tässä kohti jossakin on sen kukka ja tuolla myöskin näkyy kukka. Nyt kamera heiluu vähän sinne sun tänne, mutta siellä on Grönlannin hanhikki ja niitä on useampi alku semmoisesti jaettu se juurakko, mitä olen saanut, ja se on puutarhaystävältä myöskin. Eli ne kasvit on tässä istutusalueella nousseet. Myöskin kukki valkovuokko, joka on uusi kasvi, ja se kukki täällä koiranheisipuun takana. Siellä oli kauniit 3 taintani alkua. Ja tässä kun mennään eteenpäin, niin tätähän mulla ei pihallani aikaisemmin vielä ollut. Tämä on tässä reunassa, niin tämä on pihaesikko. Ja siitä mulla varmaan onkin semmonen, kun se kukkii, niin semmonen videonpätkä, jos saan sen tähän laitettua, niin liitän. Millekä näyttää pihaesikko kukkivana tämä laji. Täällähän nyt on kukkinut jo rönsyansikka. Se on kaunis tuommoinen maanpeittäjäkasvi. Ja tosi kaunis on tämmöinen kesäpikkusydän valkoinen, joka on tässä keijunkukan takana. Niin se on kaunis tuo valkoinen. Ja sulkaneilikka kukkii tuolla välillä. Se on nyt tykästynyt tuohon, vaikka se on ollut monia vuosia. Tämä vähän taantuu sitten, tämä kasvi, jos se on pitkään samalla paikalla. Itse olen ainakin huomannut, että ei enää se kukinta ole samanlainen, että pitäisi vähän niin kuin jakaa useammin. Sitten mennään eteenpäin. Tämän penkin uusia kasvia on liljat. Täällä on 3 kappaletta istutettu. Katsotaanpas täältä minun kansiosta, niin tämmönen.
African Queen, tämmönen värililja. Tämmönen, mitähän liljoja tämä oli? Trumpettililjoja, joo. Niin niitä on 3 sipulia istutettu. Tässä on ensimmäinen, tuolla toinen ja tuolla 3. Kaikki nämä nousivat. Ja siinä on jo nuppu tuossa päässä. Niin onpa ollut hyvä. Ne on kaikki noussut. Ei ole mennyt rahat niistä hukkaan. Tännehän minä siirtelin viime kesänä tätä jalopähkämöä tähän reunaan, kun jaoin tuolla isoa kukkapenkkiä. Niin tää on ollut minun semmonen ihana katvesalue tässä kirsikan juurella. Täällä on vielä kiikkukin. Se on vähän niinku semmonen puutarhamainen paikka tämä kiikku. Tämä pitäisi viedä tuonne terassille, mutta siinä se kuitenkin on. Tätä suosittelen kyllä semmoisiin varjoisiin, vähän kosteahkoihin paikkoihin, niin hopeatäpläpeippiä. Tämä on kyllä hyvä leviämään, mutta antaa ihanan tämmöisen katvepaikkaan, niin ihanan valon tuonne. Se on kukkinut ja kukkimassa. Hyvin on kaunis siellä. Sitten tännehän me mennään seuraavaksi. Ja tässä on uusi kasvi. Ahosen lakkaomenapuun juurella. Eli tuossa on tuo omenapuu, niin täällä löytyy tämmöinen köynnöskasvi. En ollut kuullutkaan tästä aikaisemmin. Eli tämä kasvi, mistä minä saan? Tämä kasvi on sitruunapensas balsamiköynnös. Onkohan mulla siitä, ei mulla ole siitä lappua, mutta sehän lappuhan on tuolla vielä roikkuu tuossa. Siinä on balsamiköynnös ja hirmu hyvä rehevä kasvusto. Tätä minä olen yrittänyt ohjata, että se menisi tuohon omenapuulle. Noin, se on siinä sitten. Mutta on tosi kaunis köynnöksen alku. Kestänyt hyvin. Tässäpä ei ole uutta, mutta tässä on lähestulkoon koko tämän istutusalueen pääty, niin tämä on kokonaan uusia kasveja. Tänne tuli tyrniä uutta, eli tuossa on poikatyrniä, 3 tyttötyrniä on täällä sitten joka kulmalla. Ne on uusia kasveja puutarha ystävältä saatuja. Ja sitten täällä on myöskin näitä, voi, nyt mennään näihin vaikeisiin. Eli täällä on laakakataja on ainakin tämä. Tämä vähän sai semmosia kuivuusvaurioita tämä tässä, mutta eipä se haittaa mitään. Ja tuolla oli muistaakseni sitten, löytyyhän se täältä. Eli laakakataja repanda on tyrnialueelle istutettu. Se on tuo ja tämä on laakakataja sitten tuossa. Sitten tämä pensas, mikä on tässä näin, niin on Japanin ruusukvitteni Sirius. Se kukki silloin alkukesästä niin tämmöisillä oranssin punertavilla kukilla. Kyllä kivaa, mutta siinä oli yksi semmoinen probleema. En peittänyt sitä viime talvelle jäniksiltä ja jäniksethän sen söi ihan tapeille, eli tämä on suojattava ensi talvelle sitten tämä kasvi. Ja sitten siellä on tuolla keskivaiheilla, siellä on semmoinen, näkyy tuolla maksaruoho ihan maanpeitekasvina. Ja
Ja se on onkohan minä laittanut siitä ylös, että mikä se oli. En ole laittanut siitä sitten ylös tähän sitä, että mikä se oli, mutta se kukkii semmoisiin keltaisin kukiin. Kauniin näköinen yksilö on tuo. Tässä on joku minttu. Uusia kasveja sekin ja nousee tästä. Ja sitten kun mennään tätä nurmipolkua eteenpäin, niin tähän mulle oikealle jää tämä kevätpenkki, johon tuli se huoltopolku. Se näkyy tuolta noin. Ja koskaan ei ole ollut minun raparperit näin isoja. Nämä on varmaan leikattava kaikki pois. Nämä on niinku jo vähän liikaa. Minä olen antanut nyt tänä vuonna ensimmäisen kerran näiden kukkia. Mutta ihan ei ole ikinä tämmöinen kasvu ollut. Että nämä on ihan kuin ruttojuuren varsia. Että halkasia on semmoinen 5 senttiä on noissa varsissa. Raparperin varsissa nyt. Ja se peittää kyllä köynnöspinaatin, mikä on tuolla obeliskissa takana, niin sen ihan kokonaan. Ja voi, tämä on otettava pois. Ainakin leikattava ja laitettava vaikka pakastimeen niitä sitten. Tuolla takana on sitten saksankirveli, joka on uusi kasvi. On taimimyyntitapahtumasta ostettu viime vuonna. Ja siitä laitoin myös pakkaseen niitä silloin, niitä saksankirvelin vähän kuin jyviä, mitä se tekee niistä kukinnoista sitten. Tähänhän siirsin tuon Moskovan kaunottaren tuolta vähän taaempaa ja se kukki. Siinä oli nämä 7 kukkaa, mitä siinä on. Niin se oli kauniin näköinen silloin. Mutta sitten kun mennään tänne puolelle, niin tällä istutusalueella niin onhan niitä aina uusia kasveja. Varsinkin tänä vuonna on laitettu jo sinne uutta kasvia. Siellä on väriminttu ja sitten on kaunokaista pellistä. Tuonne istuttelin semmoiseen kohtaan, mistä otin kesäpikkusydäntä pois. Kun se on nimittäin tässä istutusalueella niin ollut vähän kuin rikkakasvi. Leviää joka paikkaan. Mutta tämä, mihinkä tämä kamera osuu, niin tässä on marhanlilja. Tämä on ainut näistä, mikä on näistä noussut. 3 sipulia istutin. Ja täältä kun katson vyötteestä, niin marhanlilja, Guinea Gold. Tämmöinen pitäisi tulla siitä. Ja sieltä kaikki mukavasti ne 3 nousi. 1 katkesi sieltä ja 1 vaan taittoi niskansa kanssa sitten. Sitten ilmeisesti se kostea aika tuossa alkukesällä niin ei ollut näiden nieleen. Mutta tämä on ainut sitkein näistä ja toivottavasti kukkii. Elikkä ei olla ihan menetetty tätä kasvia. Sitten minun toisella puolella. Tämähän se on se jännityskasvi. Elikkä tarhamagnolia. Ja tarhamagnolian laji oli Leonard Messel. Muistatteko syksyllä, mitenkä suojasin tämän talvelle? Minähän laitoin siihen verkkolieriön sisälle lehtiä. Ja varmaan ihan hyvä suoja. En tiedä, olisiko ollut parempi, kun en olisi laittanut sitä. Koska tämä kasvatti silloin ihan alkukesästä niin vaan näihin päihin tämmöiset vähän kuin pajumaiset tupsut. Ja ei tullut lehtiä ollenkaan. Mutta sitten tänne tyvelle. Niin täällä on vihreyttä tuolla tyveellä. En tiedä, mitenköhän tämän kanssa käy, mutta en tee tälle kyllä yhtikäs mitään, että antaa sen olla. Mulla on tässä menossa tätä köynnöshommaa tuohon köynnöskaareen, niin siirrän varmaan jonkun köynnöksen tuohon köynnöskaaren viereen. Ja se mulla tuolla odottaa, se on köynnöshortenssia, kun tässä on tämmöinen vähän varjoisempi kohta. Se voisi olla aika kaunis ja tee sille hyvät perustukset. Mulla on tässä ollut kärhöjä. Ja nyt kun istutin yhden
yhden näistä kärhöistä tuonne ruukkuun. Niin siellä oli tosi huonosti sitä, ei ollut oikeastaan perustettu sitä istutusmaata. Se oli aika hiekkainen siinä kohti, niin onneksi pelastin. Tässä on vielä loistokärhö ja sitten oli joku kuusama, joku semmoinen köynnöskuusama, niin ne on tuossa, en tiedä saanko pelastettua myös nekin sitten pois. Näin sitä aina on. Joskus ollut vähän oikassu niissä pohjatöissä, mutta ei kannata kyllä. Ei oikeasta kannata. Vaarioliljat on niin ihania. Ne on koko ajan vaan levinneet tähän istutusalueellani. Ja tässä ei ihan tällä kohti, niin ei ole uusia kasveja tässä. Tuon on siirtänyt tuon pilaarikataajan tuolta. Vai mikähän tämä oli? Tämä oli Kalliovuorten kataaja. Niin, niin sen on siirtänyt tuolta toisesta kohti, kun se vähän kitui siellä paahteisella paikalla, niin onkohan tämä sitten liian varjoinen sille. Mutta se ei kuulu näihin uusiin kasveihin. Mutta tällä puolella sitten ihan viime kesän uusia kasveja niin on tässä reunassa. Tässä on päivänlilja, tässä omenapuun juuristolla. Ja tämä on tämmöinen kuin Pink Damask. Tarhapäivänlilja. Ja tämä kukki jo viime kesänä hirmu hyvin. Ja olen huomannut sen näistä värililjoista kuin päivänliljoista, että ne ehkä kaipaakin sitä, että ne ensin saa kasvaa tuommoisena omana juurakkonaan, eikä heti ole jakamassa niitä. Ainakin oma kokemus on semmoinen, että ei kannata heti jakaa. Kun minä nimittäin jaoin tuonne keskuspenkkiin yhden tämmöisen päivänliljan, niin ne kaikki on vaan niin kuin yksittäisinä. Ne ei ole saanut sitä vieruskaveria lähelleen, niin sitten ne ei ole niin näyttävän näköisiä. Ne semmoiset siellä täällä olevat, mutta kyllä ne siitä varmasti sitten, kun elossa ovat. Niin. Ja tämähän mulla oli viime vuonna istutettu aluereuna uusi ja siinä on patjarikko. Patjarikko on menestynyt tässä tosi hyvin. Viime vuonna istutin sen alkukesästä ja se kukki jo silloin ja nyt se kukki taas tänäkin vuonna tässä reunassa ja siinä on valkoinen ja sitten on semmoinen vaaleanpunainen värisävy. Mutta valkoinen on varmaan niin vahva, että nuo muuttuu nuo punaiset, punertavat lajikkeet, mitkä on siellä takana ollut, niin ne muuttuu siitä varmaan valkoiseksi. Ja uskon näin, että se muuttuu siitä. Täällä mulla on semmoinen kasvi, jonka minä luulin kuolleen. Senhän minä istutin tähän kuolleen kirsikkaluumun juurakon köynnöskasviksi, mutta sieltäpä se nousee. Tuossa noin. Tämä on tarhaojukkaviini silka. Niin sen luulin menettäneeni, mutta siitäpä se nousee ja sen laitan kyllä tuohon vähän kuolleeseen rankaan sitten sen suunnalle. Ja viime vuonna niin yhdet pienet rypäleet se antoi silloin ensimmäisenä vuonna. Mutta elossa on se kasvi. Tähän en varmaan muuta uutta kasvia silloin ole istuttanutkaan tähän. Mutta aika kauniisti kukkii itohpioni Julia Rose. Tämä on ihan mahtava. Tämä on 2 vuotta ollut nyt. Tämä on niinku toinen kesä. Ja on kyllä mahtavan näköinen. Ja mitenkä tämä sitten iso rikon kukka.
Sitten tälle kaarevalle penkille, jossa on myös huoltopolku tuolla keskellä, niin sinne istutin viime vuonna tämmöisen syyshohdekukaan kuin siestä. Ei minkäänlaista alkua. Ei. Ihan kuivannut juurakko vaan oli siinä kohti. Se oli tuolla taka-alalla. Niin sille kasville kävi. Siellä on vähän tuo syyshohdekukka, se mohermjyyti, mikä on se tyypillinen, niin sitä jaoin silloin syksyllä. Niin kyllä ne on noussut ne, mutta hyvin niin kuin aika kituen nousseet. Sille kävi sitten sillä lailla, sille kasville. Tässä ei hirveämmin tällä alueella niin ole uusia viime vuonna istutettuja kasveja. Toki tässä vähän muokkasin silloin tämän idänkurjen polven. Otin tuota takaa tähän etualalle. Niin se on niitä muutoksia ollut. Ja nämähän ne kanssa on siirretty, nämä komeat maksaruohot, mitä on tässä reunalla, niin nehän siirretty kanssa tuolta taka-alalta tähän. Ja viime vuonnahan minä sen verran tähän on istuttanut uutta. Tarkistetaanpas vielä tästä minun. Joo. Elikkä tähän on, onkohan tämä viime vuonna? Ei, tää ei ole, mutta talvivalkosipulia 3 kappaletta olen istuttanut tuon itopioni, mikä on tuossa keskellä, niin sen taakse. Ne on uusia kasveja tälle pihalle. Niistä on vähän semmoisia erilaisia kokemuksia noista, mutta taitaa olla aika sitkeä laji. Tämä on kanssa jostakin taimimyyntitapahtumasta ostettu alku. Niin ne on siellä. Ja muutenhan tätä vaan on muokattu tätä istutusaluetta niin kuin vähän eri kohtiin ja vähän sieltä otettu turhia kasveja pois. Ja kun minä nyt kesällä tulen taas muokkaamaan pihalla kasveja, niin täältäkin on helppo ottaa pois. Esimerkiksi täällä on alppi, voi kun muistasin. Euroopan alppitähtikö se oli? Edelweiss tuossa välillä, niin sen otan sieltä pois ja huopakaunokin otan tuolta keskeltä pois. On aika semmonen, ehkä paikka on tälle ihan väärä, että se vähän kärsii nuo vieruskaverit tuommoisesta hirmu sinne tänne kasvavasta kasvista, mikä on tuolla keskellä. Ja Sandran juurakko on hirmu hyvä tässä. Minä leikkelen nuo alhaalla olevat varret pois ja vähän rupean tukemaan tätä. Eli se on se Sandra ollut tällä pihalla jo useamman vuoden ja tämän luulin menettäneeni, mutta nyt sitä mennään jo näin hurjalla kasvulla. Se oli useamman vuoden takainen hankinta pihalle ja luulin menettäneeni sen, mutta enpäs menettänyt. Mutta sitten ollaankin tässä terassin vierusistutusalueella. Tämä tulee vielä tämän kesän aikana sitten tästä laajenemaan. Se laajenee tänne päin ja tuonne päin ja siinä tulee sitten iso muutos tälle alueelle. Mutta se on sitten vähän myöhemmin tulee se toteutettavaksi. Tähänhän uusia kasveja mulla on ollut. Katsotaanpas mitä minä löydän. Tämän alueen tähän vasempaan reunaan minä istutin tuon imukärhivilliviinin. Se on siinä elossa. Se on vähän saanut öljyämisen aikaan, niin siihen pikkusen öljyää tämäkin kasvi, mutta ei se haittaa mitään. Se on vyötteessä ollut näin imukärhivilliviini. Tuommoinen noin ja siinä se alku on ja se saa levitä tähän kaiteeseen ja tuohon reunaan myöskin sitten aikanaan siihen. Se on
kaunis köynnöshän se on. Ja sitten tässä on ollut kevät kukkijoina ollut sitten erilaisia krookuksia ja siinä on ollut tämmönen oranssiin taittava, aika pieni oli tämä niinku krookuksena, niin orange monarch. Tämmönen näin. Näitä oli varmaan se 45 kappaletta, kun siinä oli vain 30, jomsin kumpsi. Ja sitten oli myös tämmönen vähän isompi krookus oli sitten niin Advance-lajike, niin sitä oli kanssa kukkimassa tässä silloin alkukesällä. Eli siinä oli ne ihan uudet kasvit. Ja sitten mulla on ollut nyt hirmu hyvä kokemus näistä kärhöistä, mitkä olen laittanut ruukkuun, kun mulla on vähän haasteelliset olosuhteet tässä kotipihassa niin kuin noille jalokärhöille. On niin hiekkapitoinen tuo pohjamaa, joutuu tekemään aika ison työn. Joskus varmaan kokeilen vielä, mutta tällä hetkellä niin aika hyvin menestyy. Nyt on nämä. Tässä ruukussa niin mulla on 3 kärhöä ja ne on olleet talven kellarissa ja nehän siellä menestyi oikein hyvin. Ei tullut minkäänlaista vauriota. Minä vaan leikkelin niistä ne versot alas ja sitten ne aloitti uusilla versoilla ja siellähän on näitä tyypillisiä kärhyjä, niin Haglöf Hybrid. Sitten on valkoinen, joka on vähän semmoinen, ei ehkä niin sitkeä kuin nämä 2 muuta, niin sitten tämmöinen valkoinen. Ja sitten on vielä, tämä oli viinikärhöihin muistaakseni, sitten tämä näin. Ja nämä oli niin kuin viime vuonna ihan semmoiset todella pienet ostotaimet. Niitä ihan puutarhamyymälöiden, ihan niitä pienimpiä. Ja nämä on niin kuin ihan valtavat kasvut jo nyt, kun aletaan olemaan, ei vielä heinäkuussa, mutta kesäkuussa. Ja nämä on niin kuin näin täynnä jo tätä kasvua. Ihan niin kuin valtavat kasvut. Ja siellä on sitten tuo väriapila sitten tuolla tyvellään, joka kanssa sitten talvehti tuolla kellarissa tuossa samassa juurakossa, että se vaan nostettiin sinne kellariin näin. Mutta tämän näköinen. On tuolla jo nuppuja päissä. On kyllä, suosittelen kaikille kokeilemaan. Ja tämähän voi olla hyvä keino myöskin niin, että kokeilisi vaikka sillä 1 kärhöllä per ruukku. Ja sitten kun siitä on saanut hyvän juurakon, niin sitten tekee hyvät pohjatyöt ja istuttaa se hyvälle paikalle. Niin voisi olla vielä paremmat edellytykset, kun aloittaa ihan pienestä, jos kokee, että ja silloinhan se pitää istuttaa kyllä syvälle. Nämä on ruukussa ihan siihen pintaan istutettu. Sitten mulla on tässä toisella puolellani on tämänvuotinen istutuskärhö ruukkuun. Tässä on 3 kärhöä. Siinä on 2 tuommoista jalokärhöä. Ja sitten yksi oli se Dancing Smile, joka oli tuolta pelastettu kituvana tuolta kukkapenkistä. Mutta tässä on kanssa uusi tämmöinen kokeilu. Ja saa olla aika korkeat tuet näille. Tämä on vaan alkusoittoa. Tähän minä keksin silloin siitä teltasta, kun aika jätti, niin siihen tuommoiset lisätuet, mutta pakko on kyllä kehitellä tähän kanssa sitten semmoiset isommat, pitemmät tuet sinne. Tässä on kukkinut aika kauniisti tässä terassin viereisellä alueella, niin siellä on tuo tämmöinen vaaleanpunainen iso tähtiputki. Hirmu kaunis korkea laji. Tämä on kanssa puutarhakaverilta saatuja alkuja, niin onpa tosi kaunis.
Ja sitten kun se on tässä, omaa silmää miellyttää tämmönen näkymä. Katsotaanpas miellyttääkö se sinne tänne kameraan myöskin. Niin tämä näkymä on jotenkin minusta niin ihana. Nämä kaksi yhdessä. Että siinä on tuo iso tähtiputki tässä etualalla. Ja sitten tuo sikoangervo, tuo valkoinen tuolla takana. Niin ei yhtään hullumpi yhdistelmä nämä kaksi. Ja sitten siellä on myös ihan vitivalkoista hopeahärkiä kukkimassa tuolla. Niin aika kaunis yhdistelmä. Tänne minä istutin tänä kesänä tuon yhden itopionin. Se on Cora Louise tuolla välissä. Ja tämä ei tykkää tästä. Tässä on liian hyvä maa on nyt kerrankin minun pihassa jollekin kasville. Tämä on siirrettävä sitten syksyllä tuonne, kun mulla tulee noita pionia joudun siirtämään. Tuolta ovat vähän liian tiukalla tuolla muutama pioni, ainakin 3 eri pionia. Joudun siirtämään vähän tuonne sivummalle tuota pionipenkissä, niin tämä lähtee kanssa sinne. Mutta ai miten kauniisti siellä on unikot ottaneet oman paikkansa. Hirveän terhakat. Ja täällä on tää Elli, joka on syysleimu siirretty, niin Ellihän on kauniina siellä. Sinjat tämän kesän kesäkukkia, niin niitä kanssa tuolla. Pionithan ei vielä minun pihassa ole kuin yksi ainut pesher tuolla. Tuolla on aukassut nupun, mutta jokainen vuosi on erilainen. Kohta kun mennään tuonne istutusalueelle, niin nähdään mitenkä on esimerkiksi itopioni First Arrival, niin mitenkä sillä on toisenlainen kasvu, mitä muina vuosina on ollut. Paljon huonompi. Ja sitten saattoi olla niin kuin täällä tuo Julia Rose tuolla, niin sillähän kasvuu ihan hurja. Sillä on ihan tosi hyvä oikea paikka tuolla. Mutta kuuliljat ei ole koskaan ollut näin hyvässä kasvussa kuin tänä vuonna. Ne on joka puolella, missä mulla on, niin ihan mahottomia kasvuja ollut niissä sitten. Tässä ei niinku uusia kasveja sinänsä ole. Mut tuota on kyllä kuvattava. Meinaakohan se nyt tänä vuonna tehdäkin isot sitten. Tämä on purppurarevon häntä. Ja tämä on niinku viimeinen kokeilu mulla sen suhteen, että on ollut tosi huonoja kokeiluja. Ainakin kukkapenkki niin ei ole noussut semmosena, kun minä olen kuvitellut, että nehän voi nousta ihan melkein 2-metriseksikin hyvällä paikalla. Ja näissä molemmissa on äitienpäivän ruusut tuossa keskellä. Tämä ruusu, joka tuolla on hyvin kirvojen valtaama nuppu sillä, niin se on ollut kellarissa ja tämä on talvehtinut ihan kukkapenkissä. Ja sen vaan nostin tähän ruukkuun ja sitten laitoin noita siementaimia, mitä Orvokki siementää niin paljon minun kukkapenkkeihin, että ei tarvitse ostella orvokkeja, että sieltä vaan käyn nostelemassa sitten näihin kukkaruukkuihin, niin kaverina on sitten tuommoinen orvokki. Niin, semmoset siinä. Mutta sittenpä mennään jatkamaan tätä kierrosta. Tämän istutusalueen uusia kasveja on ollut viime vuonna istutettu tumma pärskäjuuri. Se on täällä tuossa noin sen yksi lehti. Saas nähdä miten tämän kanssa käy. Se on siinä niinku uutena kasvina. Ja sitten myös löytyy täällä pilvikirsikan juurella, niin siellä on tuhkapensas. Ja se on mulle ihan uusia pensaita. En ole
tuhkapensaisiin oikeastaan ikinä kiinnittänyt huomiota. Tämä on puutarhakaverilta saatu alku ja viime kesänä istutettu. Se on uusi kasvi tänne pihalle. Se on kyllä kivan näköinen kasvi ja menestysaika silleen vaatimaton kasvi. Mulla juhannusruusu vielä on kukalla. On ollut kaunis, ihana tuoksu siinä on. On se kyllä kova leviämään, mutta on se kyllä kauniskin. On. Joo. Ja tässähän se on viime vuoden istutettuja kasveja. Aika moni muistaa, on varmaan katsonut minun videon viime vuodelta. Siinä on riippalehti 6. Ja tämä oli se Stiff Weeper. Ja sen istutin ihan sillä että meillä oli silloin valmistujaiset ja sitten yläasteelle lähtöä ja tämmöistä näin. Niin tämä on niinku semmonen muistopuu. Muistaa sitten, että mitä meillä silloin oli, kun tämä on istutettu. Sitä pitäisi vähän minun leikellä sieltä noita huonoja pois. Minä olen miettinyt isotöyhtöangervoa. Sehän on niinku semmosia kasveja just, joita tarvitsee vähän katsoa. Mulla on sekä hede- että emikasveja, eli näistä tulee kyllä sitten tosi paljon siemeniä tai siementaimia pihalle, jos minä en leikkaa näitä. Mutta olen vähän miettinyt, että minnekä minä ne sitten siirtäisin vai siirtäisinkö tuonne Tuija-rivistön eteen tuolla, kun mä joudun tekemään kuitenkin muutoksia tälle alueelle, kun nuo kasvit tarvitsee vähän niin kuin uutta paikkaa ja että ei ehkä menesty tämä nukkapähkämö tässä reunassa, niin tämä tarvitsee sen paahteisen paikan, mitä voipi olla tuossa terassin vieressä, kun siinä lähtee sitten sitä uutta aluetta, niin se kyllä lähtee sinne. Ja samaten muistanko, Jalokallioinen, olikohan se tuolla takana, niin se kituu siellä, niin se kyllä sitten varmaan pääsee sinne. Täällä oli keltavuokko, joka kukki, se on uusi kasvi, mutta huonoja kokemuksia oli tämmöisestä tulppaanista. Se on tuossa, missä tuommoinen ukonkello vielä tuossa juhannusruusu edessä on. Siinä on ukonkelloa, niin tämmöisen ostin tulppaan ja ihanan näköistä. Ai, että olisi ollut kaunis. Näitä oli 6 tulppaania, mutta ei kun siellä täällä joku hassu. Ei menestynyt. Ei hyvä päivä. Tässä mä meinaan ottaakin pois tuon ukonkellon ihan kokonaan tältä pihalta. Mulla on niin massiivista ukonkellokasvustoa, jos minä joskus sen haluan jollekin paikalle, niin mökillä, niin tämä saa lähteä, tämä ukonkello. Ja mä laitan tuohon vaan sitten semmoisen jonkun, joka maata peittävä havu, niin se antaa myös kampoihin tuolle juhannusruusulle, että se sitten antaa myös sitä tilan tuntua, että kaikki ei ole ihan puskistu joka paikka, että kaikki on ihan turkasen täynnä, kaikki nuo, mutta niin tuonne laitan sitten jonkun havun. Mulla on jo ehkä tuossa Mint Julep, tuommoinen tarhakataja, niin sen varmaan saatan siirtää tuohon. Hopeapensaan minä kuvittelin, että se nyt on huonon näköinen tänä vuonna, ei ole oikein hyvä, kun jänikset söi tämän niin paljon, mutta tämä on entistä ehompi. Tosi hieno. Jänikset on tehnyt hyvää työtä. Atsaleja on siinä kauniina. Täällä on sitten kukkinut Siperian kurjenmiekka. Nämä on, oliko tämä 3 vuotta sitten tähän siirretty kasvi, niin sitten se on siellä
Rinneangervo, sitä leikkelin viime vuonna, että sain tuonne tuolta huoltopolkua tehtyä, niin siellä on tyveillä tosi hyvää kasvua ja sitten näitä vanhempia oksia on tuolla takana, niin se on siellä kukkimassa. Mutta tähän jos jäädään, niin voisi katsoakin sen, että mitenkä on aina eri vuodet erilaisia. Tässä viime vuonna hohti alppipiikkiputket 2 kappaletta, tosi kauniita. Ja nyt niistä ei ole mitään muuta jäljellä kuin tuommoiset leikatut varret vaan. Mutta se voi olla, että se nousee ensi vuonna tai se nostaa myöhemmin kesällä, mutta näin ne on vuodet erilaisia. Mutta sitten eipä ole tämäkään kasvi ennen noussut tässä. Eli sinipallo-ohdake, sinipiikkiputkiko se on nimeltään. Se meinaa kuitenkin nousta. Ja minun pihallehan olen istuttanut akileijaa hyvin tummaa joku monta vuotta sitten. Eikä ole noussut. No tänä vuonna. Nyt se sitten nousee. Tässä. Kurkataanpas sitä vähän, että minkä näköinen tämä on. Hyvin tämmönen tumma on tämä kukka. On kyllä hirmu kaunis, mutta on vähän semmoinen kasvi, että tämä on niin kuin alaspäin suuntaan nämä kukintonsa, niin sitten se on melkein, on kyllä ihan. Voi että mä tykkään näistä dramaattisista tummista sävyistä, sitten kun on jonkun vaalean kanssa, niin kuin tuolla tuo valkoiset laukat, mitkä ei ole muina vuosina näin mahtavia olleet, niin niiden kaverina tuo hakileija, niin aika kaunis. Ja ihania nämä tarhakylmän kukan hahtuvat siinä. Ja viime vuonna istutettu Ranskan tulikukka on tässä. Se on mahtava lehdistö. Tämähän pitäisi olla niin kuin vähän semmoinen lähestulkoon 2-vuotinen. Niin onkohan tämä nyt sitten 3-vuotinen, kun minä viime vuonna ostin tämän taimimyyntitapahtumasta tämän alun, ja se silloin kukki viime vuonna, ja nyt on näin mahtava kasvusto sillä. Eli tämä on kyllä menestynyt hyvin. Täältä siirtelen sitten näitä Nepalin hanhikkeja sitten sinne uudelle istutusalueelle. Ne on vähän kituen tässä kasvaa, mutta sittenhän tähän on tilaa sitten muutamalle pionille, jotka siirtelen tuolta pari pois, ja sitten myös tuon Cora Louis, joka on itopioni, niin ne sitten tulisi tähän kohti. Ja tämmönen näin vaatimaton on nyt tänä vuonna First Arrival, joka on ollut yleensä niin melkein metrin kokoinen pensas ja melkein metrin myös leveä, niin nyt on tänä vuonna näin vaatimaton. Tuolla noin. Tää vähän luujauhoa antaa sille. Ja kyllähän se on elossa, mutta ei oikein hyvälle näytä. Ne on aina joka vuosi niin vähän erilaisia ne kasveillakin, että mitkä nousee ja mitkä ei. Tässä on sitten soihtuneidon kieli. Tämä on nyt mulla ollut 3. vuotta tässä. Niin näin mahtavat valtikat. Ja peittokurjen polvi on tässä. On ihan yhdestä pienestä alusta, jonka jaoin. Ja tämä on varmaan 3 vuotta ollut. Vai 2 vuotta. Vuodet menee niin nopeasti. Tähän siirsin viime vuonna, eli tämä on yksi näistä kasveista myöskin. Vähän niin kuin ei kuulu niihin 62 kasviin, mutta siirsin mökiltä
nämä olivat kitumassa siellä kuoleman kielissä. Tämä on ehkä Diamond Rose tai sitten joku muu, mutta tämä on kuitenkin, tässä on kuitenkin vähän, istutin vaan sen tähän paikalle, kun ei oikein syksyllä muuta paikkaa ollut, niin tämmönen hortensian juurakko on tässä. Sehän voi löytää jostain muualta sitten paikkansa, mutta aina kasvit tykkää paremmin, kun niillä on joku vieruskaveri. Ei ihan yksinään, vaikka se on sitten silmälle kaunis, kun siinä on vähän sitä väljyyttä, että ei kaikki ole ihan sumpussa. Mutta se on tuossa. Katsotaanpas, mitä tässä oli silloin alkukesällä. Tässä oli kukkivana krookuksena. Kaikki ei kukkinut, mutta kasvatti edes lehdykän, niin tämmönen juovikas krookus. Ja se nousi siitä. Sitten siinä oli tämmönen tulppaani, hirmu kaunis, matala, vaalea, tämmönen luonnonvalkoinen tulppaani. Oli kyllä kaunis. Mutta sitten minä olen istuttanut tämmöstä hyasinttiä tuonne oikeastaan tuon päärynäpuun taakse. Sinne ei minkäänlaista alkua. Ei mitään. Ei edes noussut mitään vihreitä. Mutta tämä jäi sitten kokeiluksi tässä kohti. Mulla muistaakseni on tästä vähän tummempi tuolla etupihalla. Ja siellä se on tykännyt olla, tosin se tarvii varmaan nyt sen siirtämisen. Ja tämmöstä marhanliljaa istutin tänne, missä on tämä iso tähtiputki, tämä tumma, niin sen taakse. Ja ne nätisti alkoivat nousemaan silloin alkukesällä. Ne sipulit sieltä alkoi semmoiset vihreät. Ja ei. Olikohan liian sateista, mutta ne vaan niin kuin vähän kuin mätäni ne päät. Ne vaan kuoli. Mutta siellä ainakin se sipuli on varmasti siellä. Ja tässähän on nyt tätä gladiolusta. Semmoista limevihreä pitäisi olla kukinta, niin sitten tällä paikalla. Nämä on kyllä kauniita nämä isotähtiputket. Nämä tummat, niin näissä on semmoinen, silloin kun aurinko paistaa, nyt meni vähän varjoon pilviseksi, niin hirmu ihana semmoinen joku hohto. Niissä on jotain semmoista, mikä kiehtoo tosi paljon. Sitten tälle istutusalueelle, mikä on tässä keskellä, tämä keskuspenkki ja paljon pionia ja monenlaista muuta perenaa ja pensasta on, niin tänne on istuttanut, ne on kyllä tuolla jalopähkämön sisässä. Voidaan kohta katsoa, löytyykö yhtään näkymään tämmöisestä, mutta tämmöinen löytyi sieltä. Tämmöinen sininen blue sip kataja. Itikka söi tuolta korvan luolta, piti hätistää pois. Ja sitten on istuttanut 2 tämmöistä green carpet. Tämmöistä vähän niin kuin laakakatajaa tai tarhakatajahan tämä on. Niin näitä on istuttanut viime vuonna 2 kappaletta tuonne purppura omenapuun ja sitten siellä on tuommoinen kääpiökuusitompa, niin sen juurelle. Ja sitten olen istuttanut tänne näin. Eli tässä on tämä tarhakataja, tämä toinen, ja tuolla kääpiökuusitompan vieressä, niin siellä on tuolla noin, siellä on toinen. Ne on kaunis. Ja kyllä se on tämä jalopähkämö, niin se on kyllä kova leviämään, kun siirtelin tältäkin alueelta sitä pois, niin kyllä se vaan sieltä nousee. Tässä on sitten uusi kasvi. Tämä on menestynyt viime vuodelta. Tämä on Lollipop Itopioni ja siinä on 2 nuppua. Tätä en ole nähnyt kukkivana vielä. Viime vuonna istutettu kasvi menestyy tässä kohti tosi hyvin.
Ai että, nämä on nämä itojutut, niin näihinhän mä oon hurahtanut. Ja niinhän mä oon hurahtanut näihinkin. Ja näihin. Ja näihin. Ja näihin. Ja tähän. Ja punalehti ruusuun. Ja sitten niin kuin tämän kesän uusi istutus on täällä, kun täällä syreeni peteli viimeisiä, niin täällä on myöskin sitten riippalehtikuusi Stiff Weeper, tämmönen matala versio siitä, niin se on tänne istutettu. Joo, mutta siinäpä oli niin kuin tälle alueelle istutetut uudet ja mennäänpä katsomaan sitten. Täällä on, tammihan täällä on niin kuin nyt ottanut kasvupyrähdyksen. Voi että, tuleekohan siitä koskaan iso tammi. Täällä tämän paraatipenkin tässä päässä, niin täällä on rohtokataja istutettu viime vuonna. Se on uusi kasvi. Mulla on ollut joskus, mulla on huonoja kokemuksia sitä rohtokatajasta. Ja sitten on myöskin kalliovuorten kataja, joka on sillä lailla, en tähän listalle en sitä laittanut, vaikka sen istutin viime vuonna, kun mullahan on tämmöinen kalliovuorten kataja tuolla olemassa, niin tätä en laittanut niin kuin ihan uudeksi kasviksi, mutta tämä on kuitenkin uusi kataja tässä pihalla. Tässä ei ole tuo Unkarin syreeni, niin se ei ole, tämä paikka ei ole sille se paras paikka. Ne on ollut koko tämän ajan, mitä tässä on ollut, niin kituen siinä kasvaneet. Siihen on keksittävä joku muu paraatipenkin tämä reunakasvi tai sitten ihan laitella ruusuja tai jotakin pensata tai tuhkapensasta tai jotain näin. Mutta Lollipop pitäisi olla se pioni, mikä tuossa äsken katsottiin, niin se pitäisi olla tämmöinen se kukka. Aika tommonen vähän semmoinen persikkainen ehkä. Niin. Joo. Semmonen oli se kasvi siinä. Ja kun mennään tätä istutusaluetta, niin mitä tähän on istutettu uutta? Niin viimevuotinen kasvi. Oi, purppura Hesi Angervon Lady in Red alkaa kukkimaan. Se on kaunis. Tosi kaunis ilmestys. Ihanan näköinen. Tykkään noista eri värisävyistä siinä. Ja taatan kurjemiekka, niin niitä on useampi alku. Silloin toissa vuonna istutin ja 4 näistä kukkii, mutta se on niinku kauniin näköinen kurjemiekka. Ja on kukkinut sitten Tuve Jansson ruusu tässä keskellä. Tuossa noin. Siinä on vielä yksi kukka auki tuolla. Mutta hyvin nopeasti menee kukinnat ohi siitä. Se on kyllä semmoinen hetken kukkia. Mutta sitten täällä keskellä. Tänne istutin 3 maanpeiteruusua. Papylon Ice ruusu, Rosa Bravo. Ja tässä on tuolla yksi kukka auki. Katsotaanpa se ihan sieltä läheltä, saadaanko tähän kuvaa. Mihinkä saadaan se kuva? Onko se kukka tuossa? Tuossa. Tämmönen on tämä kukka. Ja ihan tässä, jos katsotaan tästä kostovyötteestä, niin tämmönen pitäisi olla. Näitä on 3 kappaletta tuohon istutettu. Ajattelin, että se kun tulee tuohon, siinä on lamo herukkaa tuossa reunassa ja sitten se nousee kuitenkin 40-50 senttiäkin voi olla korkeutta, niin näkyy sitten se siinä, kun se kukkii. Siinä on nuput päissä joka puolella tässä
siinä on varmasti tosissaan kukkaloistoa jonkun ajan päästä. Sitten on kuvattava kyllä, että mitenkä tämmöinen, missä on noin kaunis kukka, niin kuin tuolla tuo yksi, niin se on siellä tosi kauniina. Tännehän minä istutin tänä kesänä tätä tarhatulikukkaa. Se on siellä hyvinä alkuina. Siellä. Oi, että kyllä tää on ihanaa aikaa tämä kesä. Vielä kun pääsis lomalle ja sais vaan sais tehdä näitä puutarhatöitä, niin olisi ihana. Ketäs täällä on? Onko se Hertta? On. Hertta on siellä ja Hurinakin on varmaan jossakin. Siellä on. Siellä on Hurina. Joo. Nämä on menestyneet viime kesältä. Hurina on 3 vuotta ja Hertta on sitten vuoden ikäinen. Ja sitten tämä sadevesikaivon vierusalue, niin tämähän on kokenut lähestulkoon joka vuosi uusia kasveja. Tästä lähti se kalliovuorten kataja pois ja tuohon keskialalle tuli sitten tuo Ranskan ruusu Marveille tuohon keskelle tänä kesänä. Mutta tästä kuoli pois. Tarha levisi ja se on viime vuonna istutettu kasvi, eli sen kanssa kävi huonosti, mutta pohjan ruusujuuri, mikä on tuolla, niin se on elossa ja kauniin näköinen. Se on ihania nuo tuommoiset vähän viileän vihreän hohtoiset, kylmän vihreän hohtoiset niin sävyt, niin ne on kivan näköisiä sävyjä. Ja suviruusuhan mulla on täällä poppius, niin vielä kukkimassa. Tämä on suojattava aina jäniksiltä. Muuten ne syötämään. Varmaan nämä kaikki tämmöiset pienet ruusut, niin ne on suojattava jäniksiltä. Ja siellä koivuangervo kukkii tässä kulmalla. Tämä on semmoinen paahdepenkki. Tässä varmaan menestys nukkapähkämö, mutta tässä on jo tätä viileää sävyä, niin eipä siihen istutella sitten siihen mitään. Ja vaikka tuossa kierteli ja luulin muistaneensa tuolta istutusalueelta, että mitä sinne on istutettu, niin ei sitä kuitenkaan muista, että mitä siellä on semmoista joka puolella, niin täältä voisin poimia semmoisia kasveja, mitä ei tuossa käyty kierroksella läpi, niin siellä on aina jossakin kohti ollut semmoinen joku kasvi, jota ei käyty läpi. Minttuhan tuolla oli, tuliko se esiteltyä siitä? En muista, mutta se on elossa. Mutta tähtihyösintti kamassia, ne on tuon omenapuu Sandran juurella ja se kasvatti kyllä ne lehdet, mutta sitten kun vieruskaverit on niin isoja, niin siellä on vaan ne lehdet, ei kukkinut. Mutta ainakin on elossa. Niin se on ja samaten sitten tuo päivänlilja tuolla keskuspenkissä tuolla takana. Niin senhän minä viime vuonna ostin ja se kukki, se oli olikohan se jotenkin punainen ehkä saattoi olla. Niin sen minä jaoin jo silloin, kun minä sen ostin jostakin taimimyyntitapahtumasta, mutta se ei tullut katsottua tuossa kierroksella. Tarhajuoru, joka löytyi tuolta kirsikan juurelta viime vuonna, niin edelleen nousee sieltä. Se kukkii semmoisen violetein kukin. Se oli mulle ihan uusi, se on tullut jonkun mukana. Näitäkinhän tämmöisiä kasveja kanssa sitten tulee, mutta sen on kanssa listannut tänne sitten. Laakakatajathan me käytiin läpi kaikki, mutta sitten on tämmöiset kasvit, jotka on siellä mökillä. Ja
Ja sinne istutin valesormi-angervon ja se on hirmu hyvässä. Se on niin kuin alkamassa kukkimaan. Tuossa juhannuksen aikaa oltiin mökillä, niin alkaa kukkimaan. Ja siellä on myöskin sitten semmoista vaaleanpunaista, hyvin matalaa, hirmutumma lehtistä jaloangervoa siellä istutettu ja sekin näköjään nousee siellä. Ja arovuokko nousee siellä. Ja sitten minä katselen tässä, että keltaheisi angervo on siellä mökillä. Se on siinä noudikukkapenkissä. Ja siitähän tulee sitten video, semmoinen noudikukkapenkin vuosi. Minä olen kuvannut sitä alkukesästä pitkin tätä kesää, mutta siitä tulee video sitten, että minkälainen on noudikukkapenkin vuosi. Viime vuonnahan sen minä perustin ja se oli semmoinen video, joka sai hyvin paljon katselijoita. Ja se oli omastakin mielestä semmoinen kiva video, istutusvideo, josta voisi saada moni vinkkiä, miten voi helpolla istuttaa. Toki se ei tarvitse olla noin iso, sitten kun aloittaa vaikka sitä ensimmäistä kukkapenkkiä tekemään, niin ei tarvitse noin iso olla, mutta tuolla idealla, että sinne pahvit pohjalle, hyvää pohjamateriaalia, kaikkea erilaista, mitä siinäkin laitoin. Ja sitten reunukset on tärkeät sille istutusalueelle, eli ei ainakaan nurmikko siihen, tai saatikka muut kasvit leviä ja jokainen on omalla paikallaan. Ja sitten ei muuta kuin istuttamaan. On tosi ihana. Sitä metodia käytän myös tänä kesänä tässä kotipihassa. Tulee sitten aika hurja massiivinen urakka siinä. Ja sitten kun minä vielä katselen tätä listaa tänne eteenpäin, niin täällä on sitten myöskin viime vuonna yritin talvettaa maljaköynnöksen kellarissa. Se kuuluu kanssa näihin kasveihin, mitä viime vuoden kasvia, ja ei menesty. Ei. Oli tosi kaunis maljaköynnös, vaaleanpunainen ja mahdottoman iso, niin en saanut sitä talvetettua kellarissa. Samaten pasunakukka mulla on tuolla sisällä, niin minä olen sitä vaan yrittänyt kastella, mutta ei ole minkäänlaista elonmerkkiä, se on menetetty juttu. Ruusut menestyivät, väriapila menestyi ja amppelimansikat, joita oli 2 amppelimansikkaa, niin ne eivät menestynyt. Ne olisi pitänyt istuttaa johonkin maahan vaan. Ei kellariin niitä semmosia. Mutta ensi vuonnahan onkin paljon enemmän kellariin menossa sitten kasveja, että nyt on näitä kärhöjä vielä lisää tullut ja en tiedä tuliko siinä vähän sentään hurahdus tuohon kärhöihinkin, mutta ainahan se muuttuu ajan saatossa tuo mihinkä hurahtaa. Tässä on ollut vähän tämmöisiä mietteitä ja kierroksella ollaan käyty monenlaista kukkivaa läpi. Kaikkia kasveja ei tietenkään kannata käydä läpi. Niitä on varmasti niin kuin tuossa jonkun puutarhakaverin kanssa mietitty, että kyllä niitä äkkiä voi olla tälläkin pihalla niin 2000 erilaista kasvia, eri lajia. Ja niitä varmasti onkin. Ja paljon on mennyt mökille ja mökiltä jotakin tänne. Vähemmän on siihen suuntaan, että sieltä toisin tänne. Mutta mitähän kaikkea sitten tänä kesänä sitten istuttelen ja laittelen. Kunhan pääsen vielä lomalle, niin sitten vielä enemmän. Nyt se on tätä ylläpitohoitoa ja tämmöistä nauttimista näistä alkukesän kukkijoista ja kohta rävähtää sitten tuo pionikausi. Silloin ei voi olla kotoa pois. Ai että ensimmäinen pesher on tuolla kukkii, ensimmäinen kukka ja takana kanssa valkoista sitten. Niin. Täällä on ihana kierrellä. Tämä oli vähän semmoinen tyypillinen minun kierros, minkä minä teen kotipihassa. Mutta siinähän sitten on vielä, että nyt kun on kameraa ja muuta tämmöistä, niin siellähän minä saatan jonkun kasvin kohdalla niin katsoa hyvin läheltäkin siellä ja
Hyvä, ettei välillä makaile jossain kukkapenkin reunalla, kun ihastelee sitten jonkun kasvin kasvua tai kukintaa. Tää on kyllä puutarhurin parasta aikaa tämä aika ja nauttia tästä kesästä. Kiitoksia taas videoni katselusta. Katsotaan mitä saan aikaiseksi seuraavalle videolle. Hei hei!